Your Royal Highness, how has the visit to Finland been so far? It's been a wonderful visit. It's been inspiring and very interesting. It's wonderful to see that, there's a lot of collaboration existing between our two countries, and part of the visit is marking the 100 years of diplomatic relations, but there's a lot more bilateral trade that can happen between our two countries, and it's exciting to see the meeting between fantastic companies from both Denmark and Finland, and the sort of solutions that they can work on together, be inspired by, knowledge sharing to solve some of the global challenges that we're facing. No niin, nyt on kruununprinsessa tavattu. Miltä teistä tuntuu? Ihan mahtavalta. Oletteko pitkään odottanut tätä tapaamista? Joo. Olemme tässä pari kuukautta jo siitä asti, kun me saatiin kuulla tästä, niin me ollaan oltu innoissamme. Joo, eli sä annoit kortin kruununprinsessalle ja sinä kukkasia, niin mitä hän sanoi teille? Sanoi, että kilttiä ja kiitti. Joo. Jos mä kättelin sitä. Sama. Että käteltiin ja sanoi kiitos. Joo. Oliko kruununprinsessa livenä sitten ihan sellainen kuin olitte ajatelleet? Oliko ensimmäinen kohtaaminen nyt? Joo. Joo. Eli oli yhtä hurmaava kuin on ollut käsityskin hänestä? Ihanampikin kuin... Ihana. Niin. Vielä kauniimpi kuin kuvissa. No niin, nyt on prinsessa mennyt sisään tuonne Forum Marinumiin. Mitä te juttelitte prinsessan kanssa? Sanottiin hello. Prinsessa kysyi multa, että mikä mun nimi on, ja sitten se kätteli mua. Hän kysyi mun nimi ja sitä hän kätteli ja sanoi moi. Niin just. Oliko kruununprinsessa ihana? Joo. Se oli ihan sairas ihanan näköinen ja mun mielestä se oli... Joo. Ootteko pitkään odottanut tätä tapaamista? Joo. Mä jännitän mun kaverin puolesta, kun se oli kans tosi jännittynyt, kun sillä oli, sen piti antaa ne kukat sille ja sit niin. Se oli varmaan tosi jännittävää. Niin just. Niin varmaan samat täällä jännitti. De danske medier måske.